Ja nyt me aiotaan mennä tänne päälle. Ja tästä mennään sinne toiselle puolelle. Ja niin tästä toiselle puolelle. Ja kun tuossa on junarata. Ei helvetti. Miten me päästään toiselle? Oi, voi helvetti. Jumat jäädään juna alle. Joo, ei jäädä juna alle. Siis jostain kun juna ei oo. Ei jää. Oi. Mitä? Missä me oikein ollaan? Tuo tunneli lähes. Ja nyt me ollaan sen päällä. Ai minkä? Missä se on? Sitten. Tässä on... lisää. Ne on hyviä. Tää on mansikoita. Tällaisia mansikoita. Syö niitä. Onko hyviä? Joo. Ilmaisia mansikoita. Niin. Miksi täällä on niin paljon mansikkaa? Joku on kasvot nyt. Oi hele! Tää on uhannan tehty. Joo, mennään nyt pois täältä. Se tullut lähellä se asema. Kierretään sieltä. Tuo asema on lähellä. Kierretään sieltä ja mennään toiselle puolelle. Ai kivetäs me ihan? Me ollaan tosi kaukaa. Tää on jossain Helsingissä varmaan. Ei ole. No ei. No. Mulla on 20%. Okei, nyt me ei enää filmata. Me mennään kohta kotiin ja sit sano moikka. Moikka. Moikka! Nähdään sitten ensi kerralla. Joo, nähdään ensi kerralla.